kaksi nuorta ihmistä, jotka haluavat ehkä harrastaa seksiä, mutta se tuntuu tosi vaikealta se aloittaminen, että on vähän, se ei ole luontevaa, se tuntuu, tuntuu hankalalta, se tuntuu siltä, että ei ole oikein sanoja. Niin kuinka tämmöisessä tilanteessa lähtee liikenteeseen, että ottaa se ensimmäinen askel kohti vaikka sitä, että sanoo toiselle, että mä haluan sua. Miksi se tilanne tuntuu oudolta? Mikä, mm. mikä siitä tuntuu siltä, Onko se se, että se jännittää, koska on ensimmäinen kerta, kun vaikka on sanomassa siinä suhteessa tai ylipäätänsä, että, että mä haluaisin harrastaa seksiä? Vai onko se se, että se suhde on niin, tota, niin tuore, että ei oikein tiedä vielä, miten toinen reagoisi, että ei oikein tunne sitä? Onko se se, että ei oikein itsekään varma, että mitä haluaa? Jos ei omia fiiliksiä tiedä, että mitä, mitä mä nyt haluan, niin, niin, niin et voiko niitä mitenkään edes sanottaa? Niitä tilanteita voi olla niin monenlaisia, mm. että riippuu varmasti siitä, onko asiasta puhuttu yhtään vai ei ollenkaan. Jos ei yhtään, niin ehkä voi kysyä silleen, että hei, että minkälaisia ajatuksia sulla on seksistä tai mitä seksi sulle merkitsee ja lähtee vaikka siitä liikkeelle.